Työpaikalla tapahtuva oppimisen ohjausmerkissä ollaan luonnollisesti edelleen tuolla oppimisen ja opettamisen ohjauksen kentällä. Ja puhutaan ensiksi, mitä teknisiä sovelluksia tai teknisiä taitoja tähän osaamiseen liittyy. Nyt varsinkin, jos ollaan hyvin monenlaisilla erilaisilla ammatillisilla työmailla, työpaikoilla, joissa on erilaisia vaatimuksia, laitteita, ratkaisuja käytössä. Pitäisi Kati tähän kommentoida, kenen teknisistä ratkaisuista ja osaamisista tässä nyt on sitten kyse? Tämä on hyvä ja tärkeä kysymys, koska osahan näistä teknisistä valinnoista voi olla hyvin samoja kuin mitä oppilaitoksen sisällä muutenkin käytetään, mutta sitten tosiaankin riippuen ammatista ja siitä ympäristössä, mistä ollaan, niin voi olla, että niitä samoja ratkaisuja ei voi käyttää. Ja niissä esimerkiksi heti ensimmäinen kysymys on, että minkälaisiin sovelluksiin yritys on valmis sitoutumaan tai haluavat käyttää. Eli heillä voi olla esimerkiksi sellaisia tietosuojaan liittyviä kysymyksiä, mikä jo estää osaan sovelluksista, että eivät ole mitenkään mahdollisia. Tai sitten mikäli tämmöiset tietosuoja-asiat eivät rajoita, vaan voidaan käyttää vaikkapa, käytän nyt esimerkkinä Facebookia, sekinhän voi olla jonkinlainen ryhmä siellä tai muu, mitä voisi käyttää, niin sille voidaan kuitenkin asettaa rajoituksia, että millä tavalla sitä käytetään. Ei välttämättä saa käyttää yhtä vapaasti kuin oppilaitoksen puolella. Ja kaikki nämä tämmöiset käyttöön liittyvät oikeudelliset asiat ja mitä opiskelija, mitä hän saa sinne ohjaustilanteessakin, niin mitä hän saa sinne merkitä tai kertoa ja kuinka suljettu se on tai kuinka avoin tai vapaa, niin ne täytyy etukäteen suunnitella ja sopia työpaikan kanssa ennen kuin opiskelija tulee niitä käyttämään. Ja sitten tosiaankin alakohtaisesti, että tietyillä aloilla voi olla omat sovellukset käytössä, joihin olisi hyvä, että opiskelijakin perehtyy ja tutustuu ja sitä kautta hän oppii jo myös sitä ammatillista vuorovaikutusta ja kommunikaatiota siinä työpaikalla tapahtuvan oppimisen aikana. Joo, eli tämä nyt liittyy nimenomaan siihen, että pitää ymmärtää, saako nyt sitten, voidaanko ihan mitä tahansa ohjauksen keinoja hyödyntää vai liittyykö siihen työpaikkaan jotain sellaista, mikä pitäisi ennakoida ja huomioida, että se rajoittaa tai mahdollistaa tietyn toimintatavan. Mutta entäs sitten, Tiiu, se, että välillä ammatillisella työmaalla, niin sitä ollaankin laboratoriossa tai työmaalla tai likaisissa paikoissa tai steriileissä paikoissa. Meteliä voi olla, ollaan työsaleissa. Entäs ihan konkreettisesti ollaan tosi haastavissakin ympäristössä, miten se huomioidaan? Aivan. Eli ohjauksen tekninen toteutettavuus voi olla mahdoton tai ainakin hankala esimerkiksi pölyyn, melun tai vaikka kosteuden takia. Tai sitten voidaan olla syvällä kaivoksessa, jossa ei ole välttämättä verkkoyhteyttä. Niin sellaisissa tilanteissa esimerkiksi pitää pohtia, miten ohjaus toteutetaan, kun sitä ei voida järjestää reaaliajassa, ja sitten voidaan miettiä niitä vaihtoehtoisia keinoja. Eli opiskelijalla on oltava sellainen tunne, että ohjausta saa aina, kun hän tarvitsee. Kyllä, ja tosiaan niin. Tai voidaanko jo luvata, että koko Suomen maassa verkko kuuluu, mutta pohjoisessa ainakin, niin voi todeta, että on alueita, jossa se ei ole yhtä hyvä joka paikassa, ja tietenkin voihan sitä työpaikalla tapahtuvaa ohjausta olla myös ulkomailta käsin, että sekin voi olla arkea.